Kaikille pahoittelut, että ei ole tullut 3 kuukautta videoa. Siis syy on se, että mä en oo oikeastaan jaksanut tehdä videoita ja kesälomakin on jo alkanut. Kaikkea semmoista juustoissa. Joo, antaa niitä olla. Pahoittelut siitä, että on tullut tosi pitkä aikaa videoa ja tässä pessu. Siis aivan syö jotain hervää. Tämä, katsokaa. Ja poppa. Miten näistä maku? Sitruunakasne. Ja tätä sitten. Minulla ei ole mitään maitoa tai mitään tässä lähellä, joten tämmönen kiva pieni karkki. Tää on ihan hullu syy. Ai. Joo, ihan makea kämmöi alus. Polttaa suuta. Pizzaa. No. Haluat säkin päästä Hei, haluat sen nyt oikeesti olla YouTubessa? Pipsas, jos tulee YouTubeen julkis, kato. Oota. Näkyykö sitä hyvin? Siinä on meidän musta näyttö. Joo. Semmosta. Ei oo musiikkia. Kyllä tää on tulinen, mutta minä vaan valita sen. Huomennakin vois tehdä videon, mutta semmoista kanssa, että me tehdään Clash of Clans, siis mulla on se meitä yhden klään, niin nimeksi tulee olemaan keksitään nyt joku Juissi-poika. Se on se nimi. Jotka siihen jos haluatte. Minä 15 tilaajaa olen siellä. Ja itse asiassa kiitos noista 15 tilaajasta. Jos saa 20, niin sitten tiedä mitä teen. Se on hullu saavutus. Ihan just 4 minuuttia kuvan. Nämä karkit on siis pahoja. Aika tulisi. Polttaa. Pipsauta. Jollekä Juissi-poika on sit se klääni. Mun tonhal on 6:lla. Nyt siis tää niinku polttaa kieleen ihan. Tämmönen video.
Elikkä lopetellaan nyt ja kiitos jos tykkäsitte ja kaikkea. Ääni on kipeä. Tämmönen video. Moro!